on muuten inhottava alhainen ja raukkamainen teko tämä Vastaamon potilastietojen hakkerointi. Toivottavasti tekijä tai tekijät jää kiinni ja sitten suomalaiset saakin ihmetellä, että miten meidän oikeusprosessit voi kestää niin kauan. Miten näin raukkamaisesta teosta voi saada niin lievän tuomion ja miten vaikeaa ja pitkään kestävä on uhrien saada vahingoistaan korvaus. Sinänsähän terapiassa ei ole mitään hävettävää. Itsekin olen aikanaan käynyt psykoterapiassa, tämmöisessä kognitiivisessa psykoterapiassa, kun yritin hakea apua ahdistuneisuuteen ja jatkuvaan päänsärkyyn. No nyt on liikenteen päästöt pinnalla. Kokoomus on esittänyt sellaista mallia, että luovutaan autoverosta, siirretään painopistettä ajoneuvoveroon. Tämähän tarkoittaisi sitä, että autot ostettaisiin mieluummin Suomesta eikä Saksasta tai Ruotsista. Ihmiset ostaisi uusia autoja, jotka on turvallisempia ja vähän päästöisempiä. Ja tätä kautta myös tietysti vaihtoautojen hinnat laskisi. No Kepulla on ihan oma malli. Niillä on tämmöinen kilometrivero, joka sitten isoveli tsekkaa ja katsoo ja se määräytyisi se vero sen mukaan, että missä päin maata ajetaan. Mä ehdotan kyllä Kepulle sitä, että yhdistettäisiin tämä suoraan Kepun jäsenrekisteriin, niin vielä paremmin varmistettaisiin se, että kukaan kepulainen ei ainakaan joutu auton ajosta mitään maksamaan. No sitten on tämä Timo Harakka. Se esitti A-studiossa, että jos bensahintaa joudutaan korottaa, niin sitten se kompensoitaisiin pienituloisille. No Harakan pienituloiset on semmoisia, jotka tienaa alle 40 000 euroa vuodessa. Ja se kompensoitaisiin myös maaseudulla asuville. Eli Harakan mallissa valtaosa suomalaisista saisi sitten maksamastaan bensasta takaisin rahaa omalle tililleen. Se on aivan höhlämalli, mutta tällaista se A-studiossa selitti. Ei muuta. Moikkaa! Hei, kun sä oot nyt tankannut, niin voit sä näyttää sitä korttia, että menikö sieltä rahaa vai tuliko sinne rahaa, kun tuolla Timo Harakalla on nyt se malli, että menikö sinne vai tuliko tänne, kun silloin se malli, että kun sä oot semmoinen pienituloinen, alle 40 tonnia vuodessa netto, ja sulla on tämmöinen mersu, ja sä tankkaat, ja se on luvannut, että kaikille pienituloisille ja maaseudulla asuville, niin tulee tilille rahaa, kun tankkaa kompensaationa. Niin miten se on, menikö sieltä rahaa vai tuliko tänne, osaako se sanoa? Mä luulen, että se meni aika hyvin. Ihan totta. No ehkä se ei vielä toimi sitten. Epäilen. No niin, kiitos. Ehkä myöhemmin. Joo. Moi.